Mad Max antamaan vapaapotkua. Kentälle tuli numero 24 Mahid Ahmadi. Katsotaan nyt sitten, mikä on tilanne. Sieltä Mad Maxin laukaus tulee, mutta lopulta Jarno Mattilan laukaus menee aika reilustikin ohi ja ylitse. Mad Maxille välissä on kuitenkin Perkovic. Näin tulee sitten Mystic nopea pääsi laukaus. Perkovic pääsee työntämään Ransikille. Ransik syöttää keskelle! Kristin ratkaisu syöttö Perkovicille. Perkovic pitää palloa taitavasti, pääsee kaukaisupaikka. Viime kaudella tuolla Gepardessa, mutta on Lyström pitää taitavasti palloa. Hyökkää toisen laivaan hoidettu, eli siinä on kaukki, mutta on Lyström pitää taitavasti palloa. Hyökkää toisen laivaan hoidettu, eli siinä on Kauppinen mennyt maaliin, Ananin otettiin jo pois, hän kyllästyi kolmeen ja hyvin. Hän sekoitin siinä etsi huomannut, että maali on vaihdettu, se oli harvittu nopeasti, ja siellä on sitten paikka! Nimellä Jesse tästä numero 21, ei mene väärin. Selvitellään se sitten tuolla tauolla, kun kirjaukset eivät nyt pidä paikkansa. Verkoit tulee jälleen taitaa, kyllä syöttää ja käytetään jälleen maalia, saa Verkoit. Potkin joukkueen. 38 minuuttia menty, 5-1, joukkueen leinokin johdossa. Nyt sitten tulee Verkoit laukaus, terävä laukaus, mutta hiukan maalia. Tämä peli lähtisi parempaan syöksyyn kohti Leijuna maalia Mäkkä. Järvellä nyt pallo. Avaa yli sinne, vaikuttaa ja sieltä laitettu ja syöksyy. Ja näin sieltä sivuraja potku. Uusi Nyström antamaan vapaa potkua maalille. Kun Jesse Järvi näyttää tänne vaan, niin minä jatkan. Katsotaan mitä Nyström tekee. Laukua nyt, se laukuu kuitenkin hiukan yli maali. Väärä joukkue, väärä mies, mutta oikea mies oli Mad Maxin numero 10, Sasu Nieminen. Tämä tilanne pitää myöntää, että meni vähän ohitse, mutta tämä tilanne on ohitse. Aivan terili
paikka siinä oli. Rauhoittunut, puolustus on tullut tiiviimmäksi ja näin sieltä sitten Mika Justila antamaan kulmapotkua Matt Maxiltä. Antaa sen sinne Järvelle, Topi Järvelle. Topi Järvi laukoo jo vielä sitten Justila jatkamassa maalitolpalla, mutta palloten Matt Maxin puolustus. Sivuraaja potku kuitenkin Leijonille. Tanssi kantamaan. Syöttää sen keskellä loistavasti Bristille. Bristi pääsee tälläämään. Tällää kuitenkin tuonne pääty seinään. Ja näin lisämaalia Leijonat ei siitä saa. 15. Kari Ojala, numero 58. Ja lähimmäksi arvosta tällä kertaa Vili Virtala. Sieltä sitten Järvi. Ja lopulta Kristi. Katso mikä laukoo. Kaukonen torjuu ja siitä Kristi kantamaan. Sivuraja potku antaa Velkovitsille. Ja nyt Velkovitsi on arvovarma, ei ole kyllä arvovarma, koska siellä vielä venyttää Kopola maalivahtina. En huonut Kopolaa, eikä huonut vielä pelastamassa. Kukas pelastaa nyt vai pelastaako kukaan? Velkovits pelastaa. Ja nyt tulee Järvi vastaiskuun. Kauko Ysse! Avaamaan. Lopulta se avaus sieltä tulee. Välissä on Jesse Järvi, sitten tulee Kristi, sitten tulee Ransi. Ransi kaukoo maali. Se on 7. maali. 7-1, 16-25. Pelattu maalintekijä. Enää. Kunnossa nostaa Jesse Järvi. Lähtee laukumaan. Kaukonen torjuu. Pääseekö Kaasalle jatkamaan? Ainakaan heti. Lopulta pallo Järvelle. Järvi taistelee ja nyt Suomi tykittää. Tykittää kuitenkin 3 metriä ohi maalin. Hyvin kuitenkin Leijonat sinä näytti, että sisutuneesti tullaan tilanne. Ensi jaksoa jäljellä 7-1 johtaa Leijona Vutsaa. Nyt tulee hyvä paikka sieltä sitten Mattilalle, mutta sen selvittää Laine. Laine on tullut hienoa peliä, yksi on mennyt, sille Laine ei mitään voinut. Nyt tulee sitten Kaukoisenakaan vielä taitavasti, pallo pysyy Kristi. Mutta sitten Kauppinen välissä, 5 minuuttia aikaa Mäkkäksillä. Tullaan hyökkäykseen, ja sieltä Kalenis tulee, sekunti jää pelikelloon. Ja sieltä sitten pääsee Mäkkäksi kaventamaan. Ja maalin tekee tämä mysteeri. Peli pelataan ensin loppuun, ennen kuin tässä yhtään pistettä minnekään päin jaetaan. Ransikilla pallo. Ransik lähtee sieltä ja pääsee lakas vaikka osuun tolppaa. Vähän on huonoa tuuria. Ransikilla on ollut tällä kaudella muutenkin. Tuolla Ilvettelissäkin osui tolppaa Jatsik. Näin pääsee sitten Kristik vuorostaan. Pelaa Ransikille. Pallo kyllä hyvin pyörii. Laukaspaikka ei vielä tullut. Tuleeko nyt Kristikille? Saa annettua Ransikille. Kylläpä menee pieneen tilaan, mutta pallo vaan pysyy. Seri peilää Kristikille, Kristikille, Kristik Ransikille, Ransikki lähtee kiertämään ja hyvin kiertääkin. Saa yhua, on rimaaja! Kristik jatkaa, Ransikkeisen rimaaja! Kristik pallää! Mitä vaan! Lopulta se on oikeassa paikassa ja jälleen Matt Leijonalla. Sieltä sitten Järven paikka. Oli, että mistä se rajapotku annettaisiin. Nyt tulee Justila nopeaan. Vähän siinä hidastelee, että hidasteleekin. Sen takia että saa hyvän syötön ja lopulta pallo siellä menee tämmöisenä flipperipiljardipallona Leijona. Leijonille. Velkovitsi on nyt hyvä paikka tehdä lisämaaleja, mutta kyllä Kauppinenkin on mies paikallaan ja tilanteen selvittää. Nyt on sitten Mäkmäksin paikkaa ja Mattila laukoo niukasti ohitse. Ehkä siinä syöttökin olisi ollut paikallaan, mutta nopeasti tilanteet tulevat. Jussila antamaan tuota Mäkmäksin kulmapotkua. Siellä olisi Järvi laukaspaikka. Järvi ottakin maalille. Pallo luhtaa Velkovits. Nyt tulee 4:llä. Leijona syöttö ja maali. Loistava syöttö Velkovitsilta. Seitsemän maalia on Leijonien johto. Ja se vaikuttaa vähän siltä, että tänne kotietu jää. Nyt tullaan 2-0 vastaan Kristi ja Ransi. Ja Kristi toisena kolme. Ja täällä on jo viimeistä ja se mitä pitää olla. Tämä Leijonien peli. Ransi pyörii kuin väkkärä on. Laukaspaikkakin olisi, mutta antaa vielä Nyströmille. Nyström laukoo ja se on 2-3.
edelleen Järvi. Nyt se on 13 maali. Järven paikka menee ohjaa vähän yli. Leuna Hutsalin seuraa pelihän on ensi lauantaina Sievi Hutsalia vastaan tuolla Sievissä. Nyt tulee sitten maali toiseen päähän tilanteeseen 12-4. Ja maalintekijä numero 19, joka välttämättä saa jälleen virtaa, että miksei tehdä näitä kunnolla näitä maaleja lisää, kun kerran mahdollisuuksia annetaan. Ojala selvittää tilanteen, sieltä tulee laukaus, jonka Laine joutuu torjumaan, mutta torjuu kyllä hyvin. Velkovic ja sitten Järvi, Velkovic, Ransik ja sitten Järvi ja maali tulee. 13-4, maalintekijä ja hirveä järvetyöttäjä Leina Ransik. Ransikka tosiaan kuunnassa pidetään tämän ottelun lehdistötilaisuus, joka tulee sitten nauhoitettuna. Leina TV esittää sen. Ja nyt on Velkovitsilla paikka, 14 maalia ei tule, 25 minuuttia jäljellä, kulonko kuitenkin. Yritääkö Velkovic, Ransik. Ransik lähtee syöttää sinne Järvelle. Järvi Ransikille enää 13 sekuntia. Ja ei pääse nyt sieltä tyhjiin laittamaan. Ja tilanne on 12 sekuntia jäljellä. Ja